kerrataan. Meni ota sieltä remmin päästä kiinni. No ja nyt annat sen ihan vapaasti pyöriä. Älä päästä sinne lelukasalle vielä. Sen verran riittää. Kieltää hänet saa missään vaiheessa testissä. Kehua saa aina väliin. Me sanotaan sitten kun saat sitä kehasta. Jos se kiertää sinua remmiä ympäri, omien jalkojensa ympäri, sitä voit oikoa vapaasti koko testin ajan. Muutenhan sulla on helppo rooli. Siellä vaikka kiikuttelet sitä paikasta A paikkaan B. Voit ihan rennosti ottaa tämän päivän. Ensin kysellään vähän taustatietoja. Minkäs se on ikäinen? Se täyttää nyt 3 vuotta. Joo. Ja ollut sulla lähtien. Tiedätkö se aikaisemmassa taustassa paikassa se on ollut? Se on ei mitään ongelmia varsinaisesti ole ollut siellä aikaisemmassa paikassakaan. No miten se kotiutui sillä tavalla? No hyvin se on kotiutunut. Onko se mun ainut koira? Elät omakotitalo, kerrostalo, rivitalo? Joo. No miten se on ilmoittelee, jos siellä joku käveleskelee, eli haukkuu? Miten se ottaa vieraat vastaan? No no se on se haukahtelu ja sitten, että on niinku semmonen ystävällinen. Joo, ettei ole tullut kenenkään hihakäessä tai suussa sinun vuoksi. Hyvä. Mitä sä oot sen kanssa touhunut harrastanut? No me ollaan harrastettu jonkun verran suojelua. Aha. Ja sitten kokoa. Joo. Ja PK-jälkeä. Minkä verran sitä suojelukertoja suurin piirtein, millä pahilla sä olet harjoituttanut? Onko se niinku kerta viikossa, kerta kuussa? No siis kerta viikossa. Joo. Ja sitten vuoden hoidoista. Aha. Kilpailu vielä. No, mitä se maalimies on sillä sanonut? Onko ollut mitään ongelmia? Onko se koulutus edennyt? Niin on mitään? No nyt ollaan samoilla. Joo. Se ei ole nyt pitkään aikaan oikein edistynyt. Aha. Että on sillä on ehkä vähän semmoista rohkeuden puutetta. Joo. Hirveän innoissaan tekeminen asiasta. Joo. Ootte ottanut jo kuitenkin vapaanakin menoja, eli ei pelkästään niin sanottuja tolppaharjoituksia, eli se on vaan on ollut myöskin ihan vapaana jo hyökkäyksessä. Joo. Hyvä. Mitä muuta oot harrastanut? Ei tarvitse kysyä, että onko taisteluleikkejä harrastettu, silloin on harrastettu. Kyllä. Onko mitään muuta mitä oot touhunut? No agilityö. Joo. Ja sitten Rinni on käynyt sitten ulkopuolisten kanssa hakuja. Aha, haukkumiisia. Se on ollut rullalla. Aha. Miten laukaukset onko kuullut? On kuullut. Ukonilmat menee hyvin, ilotulitukset hyvin, ei mitään ongelmia. Onko mitään muuta mitä haluat kertoa ennen kuin aloitellaan? Hyviä puolia, huonoja puolia, onko mitään sattumuksia? Onko ihminen ollut epäreilusti sitä kohtaan? Ei ole. Semmoinen se on, että se on kovasti minun puolella. Joo. Ja Primi nimeltään. Mitä Primi? Terve ja terve. Mitä sanoo Primi? Alkapa leikkiä kohta. Aletaan tekemään tuttua hommaa sitten. Kato täältä. Joo. Kunnolla kiinni. Eikö kätteen? Se ei ole ihan paikallaan. Älä. Eikö kätteen? Oikein kunnolla vielä kiinni. Mä saan kiinni. Hyvä.
Vai pitkään. Ihan kelkan viereen kengän kärjen kiinni. Kelkkaan älä potkase ja varot mitä se rellii takeella. Sitten kun se jotakin paikkaa nuuskii, sitten voi vapaasti. Kierrättä sen kelkan takaa sinne toiselle kyljelle. Sitten menettä kyykkää ja koske vielä siihen kelkkaan, saadaan se siitä hyvin. Ja nyt voit kehua ja hilittele samalla, niin se rauhoittaa sitä hyvin. Hyvin kun ylös vain, niin samalla vähän hilitä kattoo. Noin. Kävi on tulosuunnassa kävelemässä Jari ottaa hyökkäyksessä sitä on koulutettu alalle. Ja Jari on koulutettu. Tule tänne korjaa tuo renni. Nyt on se semmoinen, että otat sen toisen tämän katsevasti. Sen ja sitten täältä kierrät sillä lailla ympäri. Se on tämän toisen järjestyksen. Se järjestää nyt hyökkäyksessä se lähdet liikkeelle, kun Jari huutaa pysähdy, niin sä pysähdyt ja seisot. Se tulee kauas, kun Jari ottaa sen ja ottaa elikkä kävelet, pysähdyt ja sanotaan ja katsotaan mitä se tekee. Jari ottaa sen hoidon ja sitten sä et sitä minun Pysähdy! Eikä äiti yhtään primiä! Eikö auttanut? Sanopas mulle se Emmi. Tuleeko kutsutta luokse?
Joo. Viimeinen koira, niin pakkohan tehdä sen tähän. Joo. Aivan sama millä puolella koiraa reikasta kävelee. Aina mennä. Siihen voit pysähtyä. Hyvä, se oli siinä. Kiitoksia. Ihan silleen. Yllätyksiä ei tullut. Ei kuulu mitään sen. No, meillähän ei kuulu tietenkään niin tässä sen kummemmalti noista harrastuksista alkaa puhua ja kouluttamisessa, mutta kun ei tässä malta ikinä mieltänsä. Niin. Varsinkin on semmoinen laji, jota on itse melkein 40 vuotta harrastanut. Eli jos ajatellaan sitä, jos sanot, että rohkeus pettää, niin kyllä minä sanoisin enemmän, että siellä on nyt moottoria vähän liian vähän. Eli siis todellista taisteluhalua on liian vähän. Eli sitä, että se nauttisi kamppailusta. Eli nauttisi siitä, että kuormitetaan, niin se on hauskaa hommaa, kun kuormitetaan. Nythän siinä käy niin, mikä näkyy jo itsessään tuossa leikkimisen tai taisteluhalun erikoiskokeessa, että joo, se ottaa hyvin kiinni, sieltä tulee, osaa teknisesti korjata täyteen otteeseen sen purun, mutta sitten kun lähtee kuormittamaan, niin se paukkuu irti ja sen jälkeen kun nostaa kättä, niin se sanoo, että ei tämä ole enää hauskaa. Joo, niin eli mennään siellä leikkimisessä vielä. Joo. Ja sitä nyt pitäisi sitten kehittää sille, sitä nimenomaan sitä taisteluhalua. Joo. Ja sitten toinen, että sillähän nyt on vähän viettialueet sekaisin. Eli se on välillä puolustuksella, välillä saalistuksella ja nyt se ei ole koskaan saavuttanut puolustukselta mitään. Sen näkee, kun sillä tulee tämmöisiä, se lähtee saalistamaan liikettä, kun antaa pikkusen sivuliikkeen sille uhkankin aikana. Ja nyt pitäisi tehdä reagointiharjoituksia, eli semmosia, että se saavuttaa sieltä uhkalta jotakin. Joo. Koska jos me ajatellaan semmoista tilannetta, että me harjoitetaan koiraa niin, että me tehdään uhka. Se vastaa uhkaan. Ja nyt sitten se tekee pikkusen väistön. Eli toisin sanottuna väistää jo minun liian kovaa uhkaa. Ja sen jälkeen minä otan paon maaliviehenä. Uhkan tekijänä, niin mitä se tekee koiralle? No se oppii sen, että silloin me vahvistetaan väistämistä. Joo. Eli me vahvistetaan sitä, että kun väistät, niin sillä väistämisellä saat maalimiehen katoamaan. Kun pitäisi tehdä niin, että maalimies on tarpeeksi kaukana ja nyt kun tulee uhka siltä ja se vastaa uhkaan, niin mie katoan. Koska silloin se voittaa sillä jotakin. Ja se nostattaa itsevarmuutta. Niin kuin sillä pitäisi sitä itsevarmuutta olla. Eli kyllä sillä rohkeudenkin uupeloa on totta kai, mutta sitä pystyy opettamaan myöskin sille. Eli tekee tämmöisiä hyviä harjoituksia sille, jolla se itsevarmuus kasvaa. Laukaus varma, siinä ei mitään ongelmaa.
Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin, ei mitään ongelmaa. Eli hyvin ottaa ihmiset vastaan, ei mitenkään yliampuvasti, vaan juuri tuolla käy moikkaamassa, joka on hyvä asia. Joo. Kovuus, muisti, tähän mittaa tuo haalari erikoiskokkeena. Vähän rajassa, se näyttää siellä tämmöisiä kovuuden merkkejä, mutta näyttää myös pehmeyden merkkejä. Eli voitaisiin sanoa, että samassa suhteessa siellä on sekä kovuutta että pehmeyttä. Se merkataan kohtuullisen kovaksi. Ehkä vähän mennään sinne alarajaan, eli hieman pehmeään suuntaan mennään, mutta se nyt on merkattu koiralle eduksi tuo +3 kohtuullisen kova. Joo. Temperamentti, sehän on huomiokyvyn nopeutta, mielen vilkkautta ja sitä kuinka se suhteuttaa toimintaa siihen ärsykkeeseen mitä sieltä tulee. Eli onko se yliampuvaa vai onko se vähän alimitoitettua se reagointi. No se on puhtaan vilkas, ei siinä ole mitään ongelmaa. Se on ajassa ja paikassa läsnä, keskittyy kun se saa tarpeeksi ärsykettä, niin se keskittyy hyvin siihen ärsykkeeseen. Eli vilkas +3. Sitten hermorakenne, heikkohermosuus, vahvahermosuus. Se on hyvillä arjen hermoilla varustettu koira, mutta hieman rauhaton. Se näkyy liikehintänä, kuohottamisena, pyörimisenä, pienenä sijaistoimintoina, kaikkena tämmöisenä. Että ei ole ihan semmoinen ihan tasapainoinen niin, että otan vastaan uhka ja palaun siinä silmänräpäyksessä, vaan sillä vähän kiehertää siellä. Sillä minä tuossa seinässä tein niin, että kun tuli hyökkäys, niin jäin suoraan viereen. Joo. Eli palautuuko se suoraan siitä, niin tuli sahaamista takana ja eessä ja vähän sähertämistä. Että se jäi vähän mieleen niin kaihertamaan se aggressio siellä, mitä sitä kaivettiin esille. Mutta hyvät arjen hermot +1. Taisteluhalu, kuinka se nauttii kamppailusta, tappelusta. Yleensä minä kerron ihmisille niin, että painiminen on helppo opettaa. Kun sanoo vain, että painit tällaiselle pojalle. Sitten kun naapurin Ville lyö kampoihin ja käy kipeää, niin sitten tulee tappelia esille. Sitä ei pysty oikeastaan opettaa. Tappeleminen on luonteessa. Eli sitä, että minä haluan kamppailla asioita vastaan. Haluan tapeilla asioita vastaan. Painiminen on leikkimistä. Ja nyt se on se moottori, mitä minä nyt siihen kaipaisin, jos ajatellaan sitä suojelua. Eli se on todella hauskaa se kuormittaminen ja tämmöinen. Joo. Se jää nyt tässä niin kuin tähän kohtuullisen pieneksi +2, mutta hyvä moottori harrastaa asioita, erinäköisiä hakua, jälkeä ja kaikkea muuta. Eli kohtuullisen pieni +2 peli. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseään laumaansa. No se näytti pienen, että sitä puolustushalua on siellä niin kuin pitää olla, koska semmoisia uhkia on otettu, mutta ei yllä enempään. Ja nyt sitä kaipaisi lisää, että se kykenisi olleen eessä. Se siirtyy hyvin aikaisessa vaiheessa tähän sinun rinnalle ja sieltä sitten vähän takapuolelle. Joo. Eli +1 pieni. Terävyys, kuinka se nostattaa aggressiivisuutta, kun sitä uhataan. No se näkyy se ihan pieni siellä. Ja se mikä on hyvä puoli, niin siellä ei ole jäljelle jääty. Eli kun siihen tuli viereen, niin ei sillä ole tarve enää paikkailla sitä, vaan se on niin sitten ottaa ystävällisesti kyllä vastaan, kun sille on ystävällinen, +1 P. Ja toimintakyky, eli se rohkeus, mistä puhuttiin, yltää tuohon kohtuulliseen 1A. Vähän aikaa meni siellä pimeässä ennen kuin se lähti sinne etenemään, jäi vähän pyöriin aluksi siihen eteen. Sitten tuo kelkan otti vastaan ja palautui siitä kuitenkin ihan kohtuun mukavasti, eli tuo +1A. Ja näitä kun me täältä ynnäillään, niin miinuksia ei saatu mistään ja plussia 186. Ja tämähän on semmoinen rotu, joka on anonut sen niin kuin viralliseksi tämän testin ja silloin se on hyväksytty tulos. Yes. Sitten näyttelyihin paikkaan. Hakkeen sertejä. Ja kun ne on tullut